takaisin Jovanovicille. Oström ja Alaharilla antaa siinä hieman painetta. Mikko Hauhia avaa. Nyt on täydellinen pallo sinne Kalle Taimille, joka ajautuu boksiin. Ja hyvä syöttö Faren Sadatille, joka ensimmäisellä pistää verkot heilomaan. Ja pistää FC Lahden 3-2. Sitten Diego Paananen. Sieltä pallo Kärkkäiselle. Ostikka. Ja nyt pääsee sitten Sadat ja tästä pitää naulata. Sadat ja lataa sinne. Lataa pallon maaliin 2-0. Pientä. Kauhia uudelleen. Jovanovic. Hynynen vastassa. Jovanovic tulee keskemmälle. Pelaa pallon boksiin. Ostikka. Nostaa takanurkalle. Sinne tulee kovaa. Ja kuka se on? Onko se Faren Sadat? Kyllä on ja peli on 1-1. Faren Sadat puskee pallon maaliin tuon. Nyt on Sadat, joka pääsee loukkomaan suoraan. Oi herranjestas, mikä maali tältä 18-vuotiaalta hyökkääjältä. Tullaan Stenio. Ja Stenio Espositon kanssa kamppailussa. Ja pallo on Ostikka. Ja jälleen palloa maali. Seuraava maali on melkein siinä. Sadat vetää ja vetää ylähirteen. 2-0 vastaan. Faren Sadat. Henri Anier vastaan.